Voi olla, että mulla on muutamalle teistä tänään yllätys. Voi olla, en ole varma. Kuinka moni tykkää yllätyksistä? Kuinka moni tykkää suklaasta? Kuinka moni ei nosta kättä, vaikka mä kysyisin mitä? Ensi kerralla sitten. Mä tulin tämmöisen mallin kanssa tänään puhumaan. 2+1=5. Kakkosella tarkoitan niitä haasteita, mitä meillä on tällä hetkellä ravinnossa. Ykkösellä tarkoitan niitä ajatusmallien muutoksia, mistä tänään kerron. Ja vitonen kuvaa mahdollisuuksia, mitä meillä on. Ruokateknologiana. Mä tarkoitan kirjaimellisesti tota lausetta. Meidän ruumiit ei tällä hetkellä maadu hautausmaalla, koska meidän rasvakudokseen on puskuroitu niin paljon lisäaineita, torjunta-aineita, säilöntäaineita. Jatkaa maatumistaan siellä. En tiedä kuinka hyvä diili. Nämä jutut, mitä mä poimin yhdestä uudesta kirjasta, niin mä mietin ekan, että toi on joku Eniron maantiekartta. Aja oikealle E62. Tulee mitään tekemistä ruoan kanssa, mutta tommosia elintarvikkeita on tällä hetkellä kaupassa. Mikä mua huolestuttaa, on yhteisvaikutukset, synergia. Meillä ei ole mitään kärryäkään siitä, mitä tapahtuu, kun me yhdistetään tämmöisiä kombinaatioita. Ne on aina yksittäisillä aineilla tehtyjä tutkimuksia jollain rotilla. Toisen maailmansodan jälkeen meillä on käynnissä ihan puhdas kokeilu, miten tämä vaikuttaa meihin. Tämä mun mielestä tuo hyvin visuaalisesti julkisen, että mitä tapahtuu. Mulla ei ole tuohon mitään lisättävää. Meidän lapset syö tota ruokaa. Ja tämä on se, mitä mahdollisesti tapahtuu. Ja toi ei ole mikään vitsi. Tällä hetkellä ympäri maapalloa on kaloja, alligaattoreita, joilla on kahdet sukupuolielimet. Ja ympäristö on täynnä hormonaalisesti aktiivisia yhdisteitä, mitä meidän kehossa on tällä hetkellä rasvasoluissa 300–500. Saadaan vuosittain 6–7 kiloa lisäaineita, väriaineita, makuaineita, torjunta-aineita. Nämä on mitään tekemistä ravinnon kanssa. Ja se on vasta alkua, jos me katsotaan, että mihin me ollaan menty. Tämä on geenimanipuloituja lohia, jotka syö meidän karhut kohta. En tiedä. Mutta siis mun pointti on tässä, että yksi keskeinen haaste on kokeilu. Me ollaan kokeiltu, mitä tapahtuu, jos me lähdetään synteettisen kautta luomaan sitä orgaanista maailmankuvaa, mistä ensimmäinen TED-video tänään puhuu. Orgaaninen ja synteettinen on aina eri juttu. Me ei voida luoda elämää. Me ei voida luoda, niin kuin atomi atomiltaan laitetaan omena kasaan. Laitetaan siemen maahan, sitä ei kasva puuta. Me ei pystytä luomaan elämää. Ja me ollaan nyt vähän yritetty ehkä leikkiä Jumalaa siinä mielessä, että katsottu mihin sillä mennään. Mutta toi on eka haaste. Toinen haaste on tää. Kuinka moni tietää, mikä hedelmä? Sanokaa vaan rohkeasti. Banaani. Kuinka moni teistä on joskus syönyt sen Chiquitan banaanin tai jonkun ananaksen, ottanut sieltä siemenet ja miettinyt, että minähän voisin kasvattaa tästä kasvin? Niin. Se Chiquitan banaani on 30 kertaa makeammaksi jalostettu hybridilajike, missä ei ole siemeniä. Se voi lisääntyä se kasvi. Tämä tulee kaikille miehille. If you eat seedless food, you become seedless. Mun pointti tällä on, että jo meidän sukupolvi on kadottanut aika vahvasti yhteyden siihen, että mikä on luonnollista, mikä on alkuperäistä ruokaa ihmiselle. Ehkä kritisoidaan paljon sitä, että nuoret nykypäivänä ei enää tunnista ruokaa ja me ei tiedetä, mistä meidän ruoka tulee. Mutta mä väitän, että jo mun ikäluokka ja mua vanhemmatkin ihmiset on kadottanut sen yhteyden. Kummatkin vanhemmat on opettajia. On tehnyt jonkun verran sijaisuuksia, kysellyt ihmisiltä, lapsilta, että mistä maito tulee, mistä ruoka tulee. Parhaita vastauksia, mitä on saanut, niin oravat tuottaa maitoa ala-asteelta. Mä en tiedä, jos jollain on tietoa, niin mä haluaisin tietää ravintoarvot oravaan. Voi olla ihan hyvä. Mutta se on ihan sama, mitä me katsotaan. Oli se sitten ne terveelliset hedelmät, mitkä on jalostettu pitkälle, tai maito.
suomalaiset juovat maitoa, saa vahvat luut. Kuinka moni tiesi, että me juodaan maailman eniten maitoa ja meillä on maailman eniten osteoporoosia? Sama juttu. Käytetään maidon valmistamiseen tosi pitkälle jalostuneita karjalajikkeita, jotka tuottaa osaltaan tämmöisiä mutageenisia proteiineja, eli yhdisteitä, mihin meidän keho reagoi tietynlaisen allergisen reaktion kautta. Moni on ehkä huomannut tämän. Maito saattaa aiheuttaa suolistossa tulehdusta, kerää limaa varsinkin ylähengitysteihin. Se on homogenoitu, pastoroitu, huidottu valomiekalla, pakattu muoviin ja se on maitoa. Eli kyse ei ole siitä, että mikään ruoka itsessään olisi sinällään huono, vaan se, että mitä me tehdään matkan aikana sille. Alussa sanoin noista kemikaaleista. Äsken mainitsin allergiat. Linkittyy erittäin keskeisesti oppimiseen. Kaikki ruoka-aineallergiat, esimerkiksi raskasmetallit, mitä täällä näkyy, linkittyy meidän neurologiaan, meidän kykyyn keskittyä. Jos meillä on joku krooninen allerginen reaktio meidän suolistossa, joka tulee viljoista tai maidosta tai mistä tahansa, niin se on vähän kuin joku pieni mies tökkisi sua kynällä sisältäpäin. Et sä pysty keskittymään. Tämä on tieteellinen fakta. Mutta nämä luvut, mitä meillä on, meidän ympäristössä on 700-kertaisia määriä lyijyä, kadmiumia, elohopeita, mitä jollain meidän esi-isillä. Ne ei ole niitä juttuja, mitä me halutaan meidän aivoihin. Palaan ratkaisuihin vähän myöhemmin. Mutta tämä on se meininki, mitä tällä hetkellä tapahtuu. Jokainen, joka menee kouluun, on ihmeissään siitä, että miten ne nuoret edes voi olla siellä. Ihminen syö mitä vaan, se on fakta. Jokainen tietää sen. Tiettyyn pisteeseen asti me ollaan viety nyt tämä peli. Hesari uutisoi mäkkärivariksista tuossa jokun aika sitten. Joku saattoi lukeekin. Eli linnut, jotka syö ruokaa, mitä me tällä hetkellä syödään, ei pysty enää lentämään. Se tulee niin heikkoja, että siivet katkee. Ja tämä on se, mitä ihmiselle on rotuna tapahtumassa, jos me jatketaan tällä polulla. Musta tuntuu, että me harvoin ymmärretään, kuinka pitkälle jalostunut lajike ihminen on samalla lailla. Se on vähän kuin joku shihuahua yrittäisi miettiä, että mitä on olla villi susi. Ymmärrättekö, mitä tarkoitan? Eli meillä on hirveä polariteetti siinä, että meillä on enemmän tietoa, enemmän mahdollisuuksia kuin koskaan aiemmin. Ja sitten se toinen polku menee prosessoidumpaan, pitkälle viedempään suuntaan kuin ikinä. Ja tämä viiva tässä on se, että mikä me nähdään luonnollisena. Nähdäänkö me luonnollisena se, että syödään tosi tosi pitkälle prosessoitua ruokaa ja se on meidän yhteiskunnalle ihan ok. Tämä on se niin kuin standardi, mihin muita verrataan. Onko joku luomuruoka, joku erityisruokavalio? Vai voisiko se olla niin, että se itse asiassa olisi normaalia? Se jalostaminen, prosessointi, lisääminen onkin epänormaali. Pelkkä idea. Nykylapsi tunnistaa tuhansia eri brändejä, viet sen takapihalle, se tunnistaa ehkä yhden kasvin. Mitä pidemmälle tämä eriytyminen luonnosta menee, sen enemmän ongelmia tapahtuu just ton viivan siirtymisen suhteen. Hieno setä nimeltä Hippokrates se joskus on todennut. Musta vaan tuntuu, että yksikään lääkäri, yksikään ravitsemusasiantuntija ei enää ymmärrä, mitä toi oikeasti tarkoittaa. Tässä on Don Alberto. Shamaani, jonka opissa kävi just vähän aikaa sitten Amazonilla. Ja se ymmärrys, mikä tuommoisilla ihmisillä on niin käsittämätöntä, että harva meistä edes tietää sitä. Se hakee tuolta kasvin, hakee tuolta toisen, keittää 4 tuntia ja sun vasemman posken afta lähtee just sillä yhdistelmällä. Ei meillä ole mitään hajua, että mistä sä oot saanut sen tiedon. Mutta ympäri maapalloa toi kaikki on jo koottu. Jos me tällä hetkellä vaan siirretään se syrjään, ja annetaan teollisuuden määrittää se, että mikä meille on normaalia, miten meidän kuuluisi tehdä juttuja. Mä väitän, että mennään aika pahasti vikaan. Kaikki lääkkeet eristetään edelleen kasveista, 80%. Antibiootit tulee sienistä. Ja mikä on koomista, tällä hetkellä me eristetään ruuasta, ravinteet, lääkkeet ja myydään ne jälkeenpäin takaisin ihmiselle. Siinä ei ole mun mielestä mitään järkeä. Joku siitä hyötyy, mutta välikevennys. Tämä on se, mitä mä tarkoitan teknologialla. Kukaan teistä ei tee tuollaisella koneella enää hommia. Te olette päivittänyt sen
strategian, sen teknologian. Mutta harva oikeasti ymmärtää, että minkälaista vipuvartta me voidaan saada ravinnosta. Olet mitä syöt on kirjaimellinen fraasi. Moni tietää, että olet mitä ajattelet, me luodaan koko meidän todellisuus ja mitä ikinä. Mutta olet mitä syöt on ihan yhtä vahva. Koko meidän fyysinen keho rakentuu niistä atomeista, mitä me laitetaan meidän suuhun, mitä me juodaan, minkälaisia ajatuksia me luodaan. 7-13 vuotta, niin teidän kehosta ei ole enää yhtään atomia samaa. Miettikää tuosta perspektiivistä sitä, että mitä olet, mitä syöt oikeasti tarkoittaa. Mä tuon tän esille sen takia, että jos me ruvetaan siirtymään tästä määräajattelusta, mitä meille on tuotu median kautta aina, kuinka paljon mä saan pastaa, nyt mä haluan vaan paljon, täysin ravinneköyhää ruokaa, suomalaiset. Tähän. Tämä on ainut, mitä ruoasta tarvitsisi tietää. Keskittyä laatuun. Niin pitkään, kunnes kukaan rupeaa puhumaan laadusta, niin tulee 1001 dieettikoulukuntaa, jotka vertailee sitä ja tätä 5,26 milligrammaa, tätä ja näin. Kukaan ei ymmärrä, että omenalla ja omenalla on ero. Laatu. Ja jos me ymmärretään se, että minkälainen perusta ne fyysisesti ne ravinteet on, mistä me luodaan meidän ajatuksia. Jokainen ajatus, minkä te olette nyt laittanut menemään, tarvii fosforia. Mulle tuli idea, että tarvitaan magnesiumia, tarvitaan B6-vitamiinia. Koko ajan meidän aivot tarvii ravinteita siihen, että me voidaan luoda innovaatioita, ajatuksia. Kaikilla länsimaalaisilla on tosi pahoja ravinnepuutoksia tällä hetkellä. Edes siitä perustasosta. Saati sitten siitä, mitä se voisi optimaalisesti olla. Tämä kiinnostaa mua, koska meillä on välineitä tällä hetkellä viedä tosi paljon eteenpäin tuota juttua. Se ei ole hirveän yksinkertaista, mitä meidän aivoissa tapahtuu. Jos me nimenomaan pilkotaan sen vaan pieniin palasiin, johon me tarvitaan magnesiumia ja sitten kalsiumia näin paljon, menee pitkään. Ja shamaanit, ne yhdistelmät, mitä siellä on jo löydetty, minkälaisia välineitä me voidaan ammentaa sieltä, se on ihan käsittämätöntä. Me tarvitaankin jotain germaniumia, mitä me ollaan koskaan kuultukaan, ja me voidaan luoda joku uusi synapsi sen avulla. Eli fyysisesti me tarvitaan ravinteita uusien ajatusten luomiseen. Nerous on kykyä luoda uusia assosiaatioita jo tunnetuista asioista. Muutamia välineitä. Spirulina-niminen merilevä, mikrolevä, tuottaa enemmän proteiinia kuin mikään organismi tällä pallolla. Yli 70% tuosta voi olla proteiinia. Valtavan määrä tutkimustietoa, miten sillä voidaan parantaa yleistä terveyttä. Pystytään tuottamaan yli 200 kertaa enemmän aarilta proteiinia kuin vaikkapa lihaa. Valtavaa teknologiaa, mitä me voitaisiin hyödyntää koko ajan. Jacques Cousteau on joskus sanonut, että ravitsemuksen tulevaisuus löytyy merestä. Se on kasviplanktonia. Sinivalas kehittää sillä maailman terveimmän hermoston isoimmat aivot. Me voidaan tällä hetkellä mennä tuohon keskustaan ja hankkia sieltä fytoplanktonia. Tulevaisuudessa me pystytään kasvattamaan tota meidän ikkunalaudalla. Tämän tyyppisiä juttuja on tulossa, mutta nyt jokainen teistä miettii, että hei, mä haluan syödä. Mä haluan niinku hyviä juttuja. Ihan sama. Tämä oli se, mistä mä kerron. Ottakaa koppi. Ja vielä yksi. Se on suklaata. Se on suklaata, joka on tehty täysin prosessoimattomista raaka-aineista. Kaikki maailman suklaa tulee Theobroma cacao-nimisen kasvin hedelmistä. Sen sisällä on tuommoisia hiukan mantelia isompia papuja. Jos me ei kuumenneta, prosessoida sitä mitenkään, sisältää maailman eniten magnesiumia. 10 kertaa enemmän antioksidantteja kuin joku mustikka. Ihan maailman ravinnerikkaimpia juttuja. Se suklaa, mitä mä nyt heittelin sinne yleisöön, se on tavallaan kaikkien eri korkeakulttuureiden huikeimmat ruuat tiivistetty suklaaseen. Kuinka absurdi ajatus tämä on? Mutta tämä on siis totuus siellä taustalla. Jokainen suklaatehtaan työntekijä, mitä mä oon haastatellut, ei ole koskaan nähnytkään näitä. Se on niin pitkälle viety se prosessi siitä, mitä se todellisuudessa on. Ja mikä tässä on hauskaa? Nuo alkuperäiset ruuat sisältää nimenomaan ne kemialliset yhdisteet, millä me voidaan lisätä meidän älykkyyttä. Nämä on niitä yhdisteitä, niitä välittäjäaineita, mitä meidän aivot erittää, kun te pääsette siihen flow-tilaan. Te menetätte ajantajuun jonkun prosessin kanssa.
teille on niin kuin, te rakastutte, ihastutte, te katsotte teidän puolisoa syvälle silmiin, silloin teidän aivot erittää näitä ainesosia. Noissa alkuperäisissä ruuissa ne on tallella. Jos me kuumennetaan ja valmistetaan vaikka ihan tavallista tummaa suklaata, kuumennetaan se 130 asteeseen, nämä lähti pois. Ihan sama, mitä ruokaa me katsotaan. Tämä on hauskin, minkä kanssa mä oon nyt peuhannut. Pakurikääpä. Näin takapihan koivuissa kasvava, erittäin lääkinnällinen sieni. Me voidaan keittää sitä aivan kahvimaista juomaa. 500 € kilo, jos me tilataan se jostain. Kasvaa meidän takapihalla. Päivitetään se strategia, mitä me jo käytetään. Juodaan se kahvi niin kuin ennenkin, yhdistetään siihen vaikka tätä, tai korvataan se jollain vastaavalla. Kaikki on jo meidän saatavilla. Se, mitä mä pyydän, minkä vision mä tässä haluan luoda, on, että me investoitaisiin enemmän siihen perustaan, mistä meidän kaikki havainnointi tapahtuu. Ravinto. Se on ihan sama, mennäänkö me sen jollekin Bahamalle, tehdäänkö me koulussa parhaiden mahdollisten teknologisten juttujen kanssa töitä, jos meillä on vatsa kipeänä, jos meidän terveys pettää. Se on se perusta. Jos me investoidaan tällä hetkellä 60 senttiä niihin raaka-aineisiin, mistä me tehdään kouluruoka, niin voin kertoa, että siellä ei lisätä sitä älykkyyttä ainakaan niiden ravinteiden tasolla. Eli mä pyydän, investoikaa omaan ruokailuunne, investoikaa lastenne ravinnon laatuun. Jokainen tietää, mitä laadukas ravinto on. Jos ette tiedä, kysykää huippukokilta. Ne tietää yleensä ravinnosta enemmän kuin kukaan ravintoasiantuntija. Kiitos.